Dagrenatööri. Mä olen amatööri. Mä menen tikkaat pitkin ylös tohon. Mene se illu siitä ovesta sisään. Mitä kaikki mihuta? Ehkä ammuttu. Mä menen nyt sisään rakennukseen. Ei näy ketään sisään. Hei! Kaikki pihalle 15 sekunnin päästä paukahtaa. Illu ei ehtinyt. Vittu! Vestis vihollista 200 metriä kävelee meistä vasemmalta oikealle. Älkää avakko vielä tulta, kun eki jo tupakil. Se ammutaan tuohon pystyyn muut. En mä näe nyt edes. Suoraan vestis. Joo, suoraan vestis 150 metriä kävelee vasemmalta oikealle. Mä otan kolmanne. Onko rampurkeri tässä? Onko rampurkeri tässä? Tässä noin 10 metriä teistä southiin. Mieläkö sä nuo äijät saaks ammuttua se viimeisen mä sieltä? Neljä miehen ryhmä. Meistä northwestiin neljä miehen ryhmä 150 metriä. Liikkuu vasemmalta oikealle. Joo. Okei, okay. Ottakaa tähtäimme. On. Mä joudun siirtymään, mun menee katveeseen. Lysäsivät. Lähti takaisin. Avataan tuli. On se jumalauta, jos neljä hetkeä ampuu. No kolme ekaa meni kyllä aika hätäseen. Ei kukaan ei ampunut tai yhtä. Ei kaksi vai? Jostain tulee tulta. Vestistä. 300 metriä. Ammu valojuovaa, siinä näette mistä tulee. Joo, siellä näkyy toinenkin tosta niin kuin oikealle ihan parikymmentä metriä. Mut en näe nyt. Nyt tulee tulta vielä jostain.